Kulttuuri. Kello lähtee kaavio tai joku katto. Joo. Pidetäänkö ihmiset keskiöön? Pidetään. Mun mielestä meillä on tosi hauskoja ja fiksuja tyyppejä töissä. Kaikki suhtautuu silleen niin kuin intohimoisesti siihen, kukin siihen omaan erityisalueeseensa. Tosi osaava ja niin kuin kompetenssiin perustuva, missä kuitenkin on samaan aikaan todella auttavainen kulttuuri. Mihin laitetaan kaikki meidän kivat tiimiaktiviteetit? Sinne jonnekin. Vähän pelotti semmonen, että jos tehdään vaan hulluna töitä tai että olisi tosi kilpailuhenkistä, mutta tosi hyvä ilmapiiri. Et tuntuu, että kaikki kannustaa toisiaan ja aina saa apua ja tukea. Ja työpäivät on niinku, ainakin omalta osalta pysynyt tosi kohtuullisen pituisina. Niin. Se on semmoinen partihattu päässä. Ja tuolla on, kato, nyt on lähtenyt jo laskettelemaan. Työntekijöiden hyvinvointia arvostetaan ja sitä töissä viihtyvyyttä. Työ vähän niin kuin kulkee väkisinkin mukana koko ajan. Että sitten ne keinot, miten siitä päästään irti, niin on tietenkin niin kuin tullut entistä tärkeämmäksi. Ja kyllä me niin kuin siihen myös panostetaan. Asiakkaat on täällä ympärillä. Niin välillä tehdään töitäkin, ettei pelkästään hauskaa. Tosi matala organisaatio ja täällä on hyvät vaikutusmahdollisuudet. Täällä pystyy nostamaan ideoita. Just se, että omaa osaamista pääsee kehittämään ja täällä siihen kannustetaan tosi paljon ja siihen annetaan tukea. Se on mukava olla semmoisessa organisaatiossa mukana ja sitten vielä kun siihen päälle laitetaan se niin kuin hyvä henki, mikä meillä on ja tiimissä tekeminen. Niin. En mä tiedä, mitä muuta voi niin kuin työpaikalta sitten vielä. Sen lisäksi toivoa. Se on hieno. Joo, piirakkakaaviot. Ei tätä kannata varmaan vielä mihinkään markkinointimateriaalia laittaa. Voidaan lähteä kehittämään.